Joo, tervetuloa kaikki Vuokatti Dance-festivaalille Vuokatti elokuun lopussa. Vuokatti antaa aika hyvät puitteet. Tässä Vuokatissa korostuu aika lailla tämmönen monipuolisuus ja tekemisen riemu. Meillä antaa huikeet mahdollisuutta. Katinkula ympäristö niin kuin näkyy, samalla sitten urheiluopisto. Niin mä uskon, että kaikille kilpailijoille, kurssille, osallistujille niin tulee hyvät puitteet. Niin sisällä tehdä niitä juttuja, mutta sitten tää ympäröivä luonto ja sitten nämä kaikki aktiviteettimahdollisuudet. Tässä on hyvä kompakti paketti, jossa ruokailut löytyy kaikki läheltä kaikki hoidot, lihashuoltoa ja sen sellaisen. Että mä uskon, että kaikki tosissaan kilpailemaan tulevat ja oppia hakemaan, niin saavat hyvät puitteet, mutta myös sitten niin kuin rennolla mielialalla olevat niin pääsee kanssa nauttimaan tästä jutusta. Sen lisäksi me ollaan niin kuin päätetty sitten, että me vielä niin kuin laajennetaan tätä repertuaaria näiden kilpailujen ja kurssien lisäksi, niin järjestetään sitten lauantain finaalikilpailun jälkeen huikea iltatapahtuma, jossa meillä pääesiintyjinä tietysti on Jari Sillanpää tuossa Katinkulan isolla areenalla ja toisena esiintyjänä sitten vähän nuorekkaampaa rytmiä Pandora Ruotsista, jota säestää Rikuniemen huikea iso orkesteri. Eli tässä on tarkoitus tehdä oikein kokonaisvaltainen viihdepaketti, jossa voi oman intohimon mukaan ja motivaation mukaan ottaa lähestymiskulman, että lähteekö bailaamaan vai lähteekö harrastelemaan huippuopettajien kanssa.